Tervetuloa! Tässä ohjelmassa näytetään, miten aloitetaan oma business alle 5 minuutin sisällä, mikä ei maksa sulle penniäkään aloittaa. Tämä on sellainen business, missä sä voit myydä yli 100 erilaista tuotetta, mukaan CBD-öljyä, käsivoiteita, tukanpesuaineita ja muita. Ja jokaisesta, missä sä teet 25% komissio. Ja käytetään, miten tämä lähtee käyntiin. Ensinnäkin laitetaan vaikka sun nimi, sitten laitetaan sun sukunimi. Sitten laitetaan sähköposti, vaikka laitetaan tämmöinen okei. Ja klikkaa tähän. Nyt sä huomaat, että ne ylös tuli sun nimi. Sä laitat tämän kiinni. Tässä vaan lukee, että ne on vähän enemmän kiireisiä tästä covidin takia. Ja tässä näyttää, sä voit tästä katsoa videon, jos sä haluat. Näyttää kaikenlaisia erilaisia tuotteita, mitä niillä on. Mutta klikataan nyt tähän. Get started now. Okei? Tämä sininen nappi. Täällä näkyy kaikki, huomasit. Tänne tulee lukea tässä ilmainen. Free. Okay. Niin klikataan tähän. Join for free. Okay. Nyt tuli kaikki sun nimet, kaikki informaatiot tähän. Nyt tehdään tänne sun kaupan nimi, okei? Okay? Niin laitetaan vaikka sellainen kuin, mitä laitetaan hemppipaikka tai semmoinen, niin? Okei? Okay. Okei. Okay. Tämä, näin, niin. Ja laitetaan sun passwordi, salainen numero, niin. Sitten jos sä ikinä ostat itselleen minkäänlaista tuotetta, niin se on hyvä, että sä laitat nämä. Sä tarvitse ostaa mitään, mutta kuitenkin tässä sä laitat sun maan, eikö niin? Tässä lukee Suomi, eikö niin? Laitat sun nimen, niin, tähän. Ja sitten laitetaan vaikka käytetään vaan ei tässä ole mitään muuta. Tämä vaan näyttää esimerkiseksi niin, mutta sä laitat sun oman osoitteen tähän niin sen tyyppistä, mutta nyt vaan esimerkkiä, jos laitetaan näin. Okei. Ja okay. Ja toinen nyt on, mitä laittaa tässä lukee kreditkortti, mutta sä täytyy laittaa kreditkorttia, mitä sä voit laittaa vaan Bitcoin. Ei se haittaa, että sulla ei ole Bitcoinin accounttia, eikö niin? Mutta se on vain, että saa kaikki laitettua. Toinen juttu, mitä piti laittaa, on puhelinnumero, että nyt mä en muista tätä. Laitetaan tämmöinen, eikö niin? Nyt mennään tähän, klikataan nämä kaikki, eikö niin? Jos haluat lukea ne, sä voi lukea ne. Jos et pysty lukemaan englantia, niin sä voit klikata oikealla napilla niin, maussia, niin sä voit translate tämän suomessa, tämän sivun. Sä pystyt sen huomaamaan. Vaan klikataan tähän continue, eikö niin? Se on processing, eikö niin? Nyt siinä lukee continue. Sä voit lukea enemmän, jos haluat, mutta mä nyt teen tämän, että nopeintaan tämän. Okei. Nyt sulla on tehty. Nyt sulla on oma business. Nyt haluat tietää, miten sä myyt ja millaisia tuotteita on, eikö niin? Tässä on sellainen, kun sä klikkaat tools, niin eli työkaluin, ja sitten resources, eikö niin? Klikkaat tähän, niin tässä näyttää kaikki videot, mitä sä voit katsoa, mitä kaikki on ja miten sä teet rahaa ja sitä sun tätä, eikö niin? Jos sä haluat mennä katsomaan my accounttia, eikö niin? Toinen juttu on, miten sä teet rahaa, eikö niin? Kun se joku ostaa sulle tuotetta, niin miten sä teet rahaa, niin sulla on pakko tehdä payment option, eikö niin? Niin tänne sä voit klikata, että miten sä haluat rahaa. Ne voi lähettää sulle niin, että laittaa se niin kuin prepaid debit Mastercard, eikö niin? Minkä sä voit käyttää missä vaan.
Tai voit laittaa suoraan sun pankkitiedot tähän, että lähettää sulle suoraan sun pankkiin. Jos sulla on bitcoini, niin voi laittaa sulle bitcoinia. Tai sitten tämmöinen kuin Global e-wallet, niin ne laittaa sulle suoraan sillä lailla. Mutta näin sä saat sun rahat, eikö niin? Ja täällä näkyy dashboardissa, näyttää sulle, miten monta ihmistä sulle tuonut tähän, ja miten paljon rahaa sulle tehnyt, eikö niin? Sen tyyppistä. Ja nyt kaikissa nopein jutuin on, että miten sä nyt alat mainostaa tätä bisnestä muille. Niin? Sä klikkaat tähän, näetkö lukii My Website, eikö niin? Nyt klikkaa tähän, se on niin kuin Capture Pages. Okay. Nyt sä huomaat, että tässä on paljon samanlaisia näitä tämmöisiä mainossivuja, minkä mä olen lähettänyt sulle. Tässä näet se mainossivun, minkä mä lähetin sulle, eikö niin? Niin se voi laittaa tuolla Twitterillä sen ulos, laittaa Facebookilla, jos sulla on LinkedIn-accountti, sä voit käyttää sitä. Sä voit lähettää sähköpostilla tämän, eikö niin jopa? Jos sä haluat vaan katsoa, millaista tuotetta meillä on ja mitä sä voit myydä, eikö niin täällä on lisää tuotetta, eikö niin? Ja tässä näyttää kaikki ne tavarat, niin kuin mä sanoin, täällä on hirveästi erilaisia tuotteita, eikö niin, mitä sä voit myydä. Niin. Ja sä voit myydä tätä Suomessa, voit myydä Amerikan maissa, sä voit myydä ympäri maailmaa. Ja jos sä ja se hyvä puoli tässä bisneksessä, että sinä et tarvitse olla hyvä myyntimies itsenään, mutta jos sä tunnet vain jonkun ikinä, jos sulla on kavereita, ketkä ehkä ne on työttömänä tai ne haluaa tehdä vähän ekstra rahaa tai niillä on vähän aikaa, ne voi itsestään tehdä tämän. Kaikki mitä sun pitää tehdä on taas mennä laittaa tämä sun capture page, eikö niin? Ja sitten sä löydät sellaisen mainoksen, minkä sä haluat lähettää. Sä voit lähettää sen, minkä mä lähetin sulle, tai se voi olla mikä vaan näistä. Eikö niin? Ja sä lähetät sen heti, kun ne saa sen, ne tekee niiden oman accountin tai avaa niiden oman bisneksen, niin sä saat niistä jokaisesta, kun ne taas ostaa tuotetta, tai jos ne myy tuotetta, niin sä saat niistä, ja ne tienaa niille. Niin on ihmisiä, jotka tekee tätä vähän niin kuin part-timella, ja ne tekee ehkä tonnin kuukaudessa, ja on sellaisia, jotka tekee tätä part-timea ja tekee 20 tonnia kuukaudessa. Riippuu miten aktiivisia olet tässä, mutta siinä on kaikki. Se on hyvin helppo, niin kuin sanoit, ja hyvä onnea tällä, ja jos on mitään kysymyksiä, niin sä voit lähettää mulle sähköpostin ja kysyä, niin mä yritän auttaa niin paljon kuin mä pystyn. Kiitos paljon ja hyvää päivää. Moi moi.